Luulin nähneeni kissimirrin. Näinkin! Mä näin kissimirrin. Kissimaljakko kaipaa väriä. Sama kuin kuva. Mä sulle somat näytän. Hei veli, annas kun näytän miten savea käsitellään. Työnnä kädet syvälle ja anna saven valua sormien välistä. Sitten paina poljinta, niin homma alkaa luistaa. Sit vaan istut ja rentoudut. Oi, säästöpossu taitaa olla valmis. Sä pärjät yksin äsken. Taidan olla tässä aika taitava, herra presidentti. Vai tämmössä peliä, niinkö? Jep siis, possu on valmis. Samoiten myös mun burrito. Minne se tipu meni? Pikkuriikkisen värjäni mun lintuallas on valmis. Nyt on aika tapata toi lintu. Käärme tyylillä. Luulin nähneeni käärmelieron. Mitä avuton pikkulintu nyt tekee? Suuri virhe. Voisin leikkiä tätä koko päivän. Tästä heru, kun rikoit mun aivokuoren. Oho, meni. Mitäs? Lähellä. Vau, et osaa yhtään tähdätä. En liikkunut yhtään.